Ajatukseni oli täydellinen. Mä muistelenkin, että siellä on... Ei vittu, tultiinkin tänne, voi paska. Vittu, Tämä me oltais päätetty silti siihen vieressä. Mä muistelin, että siellä on, mutta mä ajattelin, että se on ihan noin iso ratka. Mä hyppään tossa sillalla alle, saatan. No sekään ei ois ensimmäinen kerta. Wiii!